Tervetuloa. Kiitos. Mitä me opiskellaan tänään? Kato. Mitä me opiskellaan tänään? Minä luen. Joo. Voisitko lukea kyllä? Ajatella. Joo. Meitä loulla. Luulla, kyllä. Joo. Ymmärrätkö sä nämä? Ajatella, joo, minä ymmärrän. Miettiä. Mitä minä en ole varma. Okei, luulla. Ei, minä ei. En ymmärrä. Joo. Osaatko englantia? Joo. Joo, nämä kaikki ajatella, miettiä, luulla. Englanniksi to think. Oh, okei. Okay. Joo. Okay. Kyllä. That's joo. Good. Yeah. Okei. Okay. Nyt katsotaan sun kanssa. Eli ajatella. Mm-hmm. Okei. Okay. Esimerkiksi mitä sä näet nyt tässä kuvassa? Onko ajatellen? Onko hedelmiä? Esimerkiksi, kyllä. I think about fruits. Joo. Kyllä. Minä ajattelen hedelmiä. Kyllä. Mä ajattelen, pieni hetki, mä teen vähän isommaksi. Nyt, onko hyvä? Joo. Mä ajattelen hedelmiä. Joo, hedelmiä. Kyllä, I think about fruits. Mikä hedelmä tässä kuvassa on? Mikä hedelmä? Onko omena? Omena. Omena. Tai, joo. Kyllä. Mä ajattelen omena. Omenaa. Kyllä. Omenaa. Joo, omenaa. Mä ajattelen mitä? Omenaa. Omenaa. Kyllä. Kyllä. Tai ruokaa. Joo. Ajattelen ruokaa. Joo. Joo. Mä ajattelen ruokaa. Okei. Okay. Kyllä. Tämä on lyhyt prosessi. Joo. Joo, lyhyt. Eli sinä et ajattele pitkän. Okei? Okay? Like not long. Long process, yes. Yeah, okay. Ajattelee ruokaa, kyllä. Entä tämä nainen esimerkiksi? Ketä? Eli tämä mitä? Ja nainen, ketä ajattelee? Ketä? Ketä? Joo, mä kirjoitan. Eli jos omena, sorry, mitä? Joo. Mitä? Mitä ajattelet? Ketä? Sama tarkoitus? Mitä? Ketä? Kuka? Kuka? Ketä? Okay. Joo. Nainen ajattelee ketä? She thinks about who? Äidille. Okei, okay, joo. Ketä? Äitiä. Ketä äitiä? Äitiä, joo. Sano, puhu. Nainen. Nainen. Joo. Nainen. Ajattelee äidille. Ajattelee. Joo, äitiä. Joo. Äitiä. Äitiä, kyllä. Kyllä. Ketä sä ajattelet, Milagros? Ketä minä ajattelet? Joo. Minä ajattelen Suomen kurssi huomenna. Okei. Koska minulla on Suomen kieli kurssi 2 kertaa viikossa. Okei. Okay. Joo, yeah. Suomen kielen kurssi 2 kertaa viikossa. Joo. Yeah. Ja sä ajattelet sitä kurssia. Joo. Yeah. Kyllä. Minä tarvitsen teidän kotitettava. Okei. Okay. Joo.
Okei, okay, joo. Mun täytyy tehdä. Mun täytyy tehdä kotitehtävät. Joo, ei minä tarvitse. Tautu, kun joo, sama on. Joo, mun täytyy tehdä. Mun täytyy tehdä. Kotitehtävät. Ajattelen. No. Mä korjasin. Like I fixed your sentence. Sorry. Sinä sanoit, minä tarvitsen tehdä. Okay. Joo. Mun täytyy tehdä. Mun täytyy tehdä kotitehtävät. Kyllä. Okei. Onko tämä ok, Milagros? Eli ajattelen ruokaa, ajattelen äitiä, kursseja. Joo. Ymmärrät. Okei. Hyvä. Katsotaan sitten ajatella. Joo. Mitä sä ajattelet Lidlistä? Mitä sä ajattelet Lidlistä? Lidlistä. Minä ajattelen... Lidlistä, joo. Joo, Lidlistä on, se on kauppa. Kyllä. Mitä sä ajattelet siitä? Onko se hyvä kauppa? Onko se kallis kauppa? On halpa. Joo. Eli mitä sä ajattelet, like I ask your opinion about it, okei? Okay? Joo. Mitä mieltä sinä olet, kyllä? Little? Joo. On... Halpa. Joo, Little on halpa kauppa. Käytkö sä Lidlissä? Ei ole halpa. okay. Joskus. Joo. Okei. Okay. Joskus mä... Mitä? Joskus mä menen Lidlin. Okei. Okay. Joskus mä menen Lidlin. Tai käyn Lidlissä. Joo, käyn Lidlissä. Kyllä, käyn Lidlissä. Joo. Mitä sä ostat sieltä? Hedelmiä, okay, ja marjoja, kyllä, ja vihanneksia, joo, ja paljon moita. On joo, hyvä. Ruoka, kyllä. Ruoka, joo. Marjoja, hedelmiä, vihanneksia, joo, eli ruoka, kyllä, okei. Okay. Joo, onko se hyvä kauppa? Milagros, mitä sä ajattelet siitä? Kyllä. Onko hyvä kauppa? Joo, minusta hyvä. On hyvä. Se on hyvä kauppa ja halpa. Joo. Koska joo, halpa. Joo, minusta se on hyvä kauppa. Joo. Eli mitä sä ajattelet siitä? Eli mitä mieltä sinä olet siitä, okei? Okay? Yeah. Joo, kyllä. Entä mitä sä ajattelet tästä? Oho. Tupakoinnista? Minusta ei ole hyvää. Joo, joo. Onko se terveellistä? Helsi? Ei ole. Se on epäterveellistä. Kyllä. Se ei tupakointi smoking. Joo. Tupakointi ei ole hyvä. Terveydelle. For health, not good for health. Yes. No. Joo. Yes. Ei ole hyvä terveydelle, kyllä. Eli kun minä kysyn esimerkiksi, mitä ajattelet tästä, siitä, tupakoinnista, Lidlistä. Joo. Sinun mielipide, your opinion, sinun mielipide on tärkeä. Joo. Yeah. Okei, okay, hyvä.
Hyvä. Pieni hetki. Sitten katsotaan miettiä. Miettiä. Se on pitkä prosessi, Milagros. Joo. Eli like you know in English to think over. Oh, okay. Joo. Eli sinä mietit ja se on pitempi prosessi, pitkä prosessi. Esimerkiksi tässä kuvassa hetkinen matka. Matka. Okei. Okay. Matka. Mitä mä teen? Miettiä. Matkalla. Joo. Mä mietin. Mä mietin. Mitä? Se on pitkä matka. Joo. Mä mietin matkaa. Okei. Okay. Mietin matkaa. Esimerkiksi mihin, where to. Joo. I go. Mihin mä menen? Joo. Milloin? Joo. When? Joo. Milloin mä menen? Kenen kanssa? Joo. With who? Okei. Okay. Eli kun sinä mietit, niin kuin suunnittelet, like you plan this trip. Joo. Yes? Joo. Okei. Okay. Do you feel this difference between ajatella, miettiä? Mikä on ero, the difference? Aina ajatella. Ajatella. Shall I say my opinion? Kata, look. Mä ajattelen matkaa. Eli mä mietin matkaa ja mä ajattelen matkaa. Joo. Ero. Difference. What is the difference? Mikä on ero? Kun sanoo mietin, se oli vähän vaikea, mutta mä ajattelen aina sana. Mä kuuntelen. Okei. Eli ajattelen. Ehkä sinulla on jo ostettu matka. Yeah. Joo. You have bought it already. Mm-hmm. Ready trip. Ah. You just think about it. Nothing special. Okay. Ei mitään erikoista. Joo. Ajattelen matkaa. Yeah. Joo. Ja sitten miettiä, kun jos sä mietit, niin kuin, kenen kanssa menet ja milloin sä menet ja mihin. Se on, joo, mietit asiaa, kyllä. Joo. Ja mietit ehkä pitkään. Joo. Okei. Okay. Onko vaikea? Haluan onko haluan puhua? No. Onko vaikea tämä? Is it difficult to understand or? Now haluan nyt en on ok. Okay. Koska mietin kun sinä. Joo, sinä tarvit aikaa. You need time for this thinking about this, okay? Joo. Kyllä, okei. Okay. Mitä sä mietit joka päivä, Milagros? Mitä sä mietit joka päivä? Joka päivä mä mietin, kun minä herran aikaisin. Okei. Okay. Ja mä haluan liikon exercise. Voimistelen. Joo. Liikunta. Vai? Liikunta. Okei. Okay. Ja sitten mä menen töihin.
Okei, sä harrastat liikuntaa. Joo. Aamuisin, okei. Mutta mitä mietit joka päivä? Mitä sä mietit, miettiä? Is it something, is there something like what you really, you are thinking about it every day? How and when or something like this? No? not really, yeah. Okay. Okay. Kun joka päivä normaali. Okei. Okay. Yeah, päivä. Joo. Ehkä sä mietit suomen kieltä. Oh, joo, joo. suomen kieltä. Mutta, joo. Mutta ei ole joka päivä. Okei. Okay. Okay. Se on maanantaina ja keskiviikkona. Okei. Okay. Joo, eli jos sä mietit suomen kieltä, eli milloin minä puhun tosi hyvin suomea, ja joo, okei, kyllä, hyvä. Mitä? Vielä yksi, mä mietin. Joo, joo. Mä mietin, okay. Mä haluan saada. On hakkia Suomen kansalaisuutta. Joo. Mutta se on, ei ole helppo. Koska... Sä sitä mietit, joo, koska se on tämmöinen pieni probleema. Joo. ja sitä sinä mietit, että okei, ykitesti. Oletko käynyt ykitestissä? Ei ole, koska mä asun Suomessa 10 vuotta, mutta minä en ole oppinut suomen kieli. Joo. Mutta ensin sinä menet ykitestin ja sitten haet Suomen kansalaisuutta, niinkö? Joo, haluan, mutta... Kyllä. Joo, eli Milagros, sitä sinä mietit. Joo. Suomen kansalaisuutta. Joo. Että koska se on pitkä prosessi. Kyllä. Kyllä. Että ykitesti, okei. Miten se menee? Joo. Ja sitten pitää hakea Suomen kansalaisuutta. Ja sitten sinä odotat. Yeah. Joo. Mikä on päätös? Like decision, what is decision? Joo, kyllä. kyllä. Eli sitä voi miettiä, kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Ja vielä yksi. On. Joo. 10 vuotta Suomessa kyllä. Ja... kyllä. Mutta mä luulen, että kaikki menee hyvin. Joo. Ja joo, mä luulen, että, kato, luulla, oh, also joo. To think, joo, luulla, luulen, että, no niin, kyllä, esimerkiksi minä kysyn sinulta, Milagros, mitä kello on, mutta, sinä et ole varma, you are not sure, et ole varma ja sä vastaat, luulen, että kello 3. Joo, luule, että on, kello on 3 tai noin 3. About, joo, kyllä. Noin. About, noin. About, okei. Okay. Kyllä, okay. Kyllä, okay. Joo. Luulen, että, eli sinä et ole varma. Joo. Esimerkiksi tämä lippu. Joo. You know, flag, lippu. Joo. Joo. Minkä maan? Se on. Oho.
Mä luulin. Luulen, että. Jo. Luulin, että. No esimerkiksi, joo. Minä en tiedä. Pohjoismaat. Odotan, mä kirjoitan. Pohjoismaat. Eli, kato, mä voin kirjoittaa, okei? Okay? Mä voin kirjoittaa pienen listan, joo. Eli Suomi, Ruotsi, Tanska, Norja, Islanti. Joo. Mitä sä luulet? Minkä maan lippu se on? Valitse tästä listasta. Okay. Yeah. So you are not sure? Sä et ole varma. Joo, luulen, että... Luulen, että Norja. Norjassa, Norja. Okei. Tanskan. Joo, Tanskan, kyllä. Tanskan lippu. Oho. Pieni hetki. Ehkä liian pieni nyt. Noin, okei. Okay. Hyvä. No entä tämä? Minkä maan lippu se on? Luulin, että Ruotsia. Okei. Okay. I think you are sure. Yes. Olen varma. Joo. Olen varma, että se on Ruotsin. Joo. Ruotsin lippu. Kyllä. Kyllä, aivan oikein. Joo. No, entä sitten tämä? Mä luulin, että... Okei. Okay. Sorry. Norja? Joo. Luulen, että se on Norjan. Norjan. Kyllä. Ja sitten vielä yksi jäljellä. Tämä. Mä luulin, että Islantia. Joo, luulen, että se on Islannin lippu. Joo, hyvä. Eli englanniksi I think that, mutta sä et ole varma. Mm-hmm. You are not sure usually, you just think that. Joo, luulen, että kyllä. Okei, okay. Hyvä. Milagros, muistatko sen verbin miettiä? Do you remember still about it? Yes, miettiä. Joo. Yeah. Joo, jos on pitkä prosessi, okei? Okay? Joo. Joo, when you think about like... Think over. Joo. Mitä, milloin, mihin, missä. Joo. Eli pitkä prosessi. Kyllä. Jos sinä sanot, mietin kauppaa. Mitä se tarkoittaa? What does it mean if you will say, mietin kauppaa? Mietin kauppaa on milloin on auki. Esimerkiksi joo ja joo ehkä mä menen kauppaan ostamaan ruokaa. Ehkä 7:00. Joo. Onko se auki? Ei. Nyt on 8:00. Eli sinä mietit kauppaa. Joo. Kyllä. Onko, joo. Esimerkiksi, okay. Onko ruoka on tarjous? Joo. Mitä on tarjouksessa? Kyllä. Mitä on tarjouksessa, alennuksessa? Joo. Kiitoksia. Milagros, kiitos sulle paljon. Joo. No, kiitos. Se on tämmöinen lyhyt tunti.
Joo. No, it's okay. I really like. I can I say in English? No. I had been watching your YouTube. I was thinking like, how can I join? How can because okay. I really like. I almost watch all your video because I have also swimming for say. Okay. I think this year only, and the, I mean last year, but okay. And it's difficult for me. I'm from Philippines, yeah. Also that's why I try to. It's like if there's like a conversation like you okay. have okay. every day, I would like to. Eli harjoitella puhumista. Joo, puhumista. Haluat harjoitella puhumista, yeah. Kyllä. Joo. Kyllä, joo. Kyllä, mä kyllä. Tarkistan, joo. Tarkista, kyllä. Tsekkaa. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvää illan jatkoa sulle. Yes, samoin. Kiitos. Hei, hei. Kiitos. Moikka. Moi.